kesken helmikuisen illan, yhä aamuksi vaihtuneen. Minä tiedän kyllä pieni, olen suuri, olen pieni, milloin kaiken tuhosin, suotta uhosin. Minä jaksan uupumiseen, mutta kauemmaksi en. Missä toiset löytää kliseen, sinä vaistoat ihmisen. Sinä kysyt, minne menen, etkä suinkaan kanssa kenen. Meil on tahto lisäkkäin, olla sisäkkäin. Aina kanssain joudut sä seikkailuun, senkin ymmärrän, mitä en. Saanko olla tässä, sua löytämässä? Vaikka kadoksin, hyppäisin kaiken muun, koska unohtaa pois sitä en. Sinä rakastat minua pienestä pitäen. Missä vaiheessa sulle syntyi jonkinlainen kalpea aavistus tulevasta kirjoittajan urasta? Kalpea aavistus syntyi varmaan tuossa teini-iässä, kun mä rupesin kirjoittamaan. Ja havaitsin, että tää on niinku semmonen, jonka mä kenties jonakin päivänä voisin osatakin. Mä olin lukenut aika tavalla tavallaan tämmönen kirja tai lehti tai jotain niinku oli mulle sillä luontevin informaatioväline, se on sitä edelleen. Ja sanotaan, että ehkä mä olin 14 tai jotakin, kun mä rupesin paneutumaan tähän aiheeseen. Mutta tämä aavistuksen kalpeus oli kyllä aika huomattavaa. Se vasta vahveni sitten joskus 20 ikävuoden tällä huonommalla puolella. Onko sulla sellaisia lapsuuden kokemuksia, jotka vaikuttaisi tai näkyisi sun tuotannon perusilmeessä kauttaaltaan? Siis sehän näkyy siellä. Se ei näy missään vaiheessa hirveän selvästi, mutta eihän nyt semmoista ajanjaksoa, joka ihmisen kehittymisen kannalta on tärkeintä. Eli periaatteessa 20 vuoteenhan sä oot oppinut jo kaiken, mitä sä ikinä osaat. Niin väkisinhän se näkyy siinäkin, mitä sä teet 40 tai 50. Onko sulla muistissa Koitu Sintin ensimmäinen keikka? Missä ja mitä tapahtui? No mä en ole ihan varma, oliko se ensimmäinen, se ylioppilastalolla. Silloin meillä ei ollut edes rumpalia vielä, että se oli joku lainakaveri. Tapahtui niin, että me kuultiin tai siis saatiin se keikka, niin me jo päivällä laulettiin äänemme piippuun. Ihmiset katseli vähän huulipyöränä, niin kuin Suomessa on tapana. Eihän meitä nyt vaan petetä, onhan tämä varmasti niin kuin aitoa. On jytän terimeri saanut kimpussa polviillaan. Ja kasana vaan etsi upolulta dynamista ja osuu kolmillaan. Ei ole sajunaa.
Oli nähtävissä, että jotain liikahtelua jopa tapahtuu. Siis kun kaikki taantumukselliset älähti pahemman kerran. Tuoreessa muistissa oli vielä nämä 60-luvun Salaman jumalanpilkkaoikeudenkäynnit ja Allen Ginsbergin huudon aiheuttama meteli, kun se esitettiin radiossa. Ja Eino S. Repo oli Yleisradion pääjohtaja. Ja niin kuin kaikilla tavoin niin kuin pyrittiin eteenpäin. Mutta ylipäänsä mä oon tästä Juisen biisestä kyllä vähän sitä mieltä, että... Tai sanotaan niin, että mä olin vähän hämmentynyt, kun mä näitä sanoja koitin vääntää nuotteihin. Jotenkin mulla jäi semmoinen mielikuva tästä biisestä. Tää on semmoinen utopistinen homma ja mä en niin henkilökohtaisesti oikein ollut samaa mieltä. Abstrakti taas. Joo, mutta siis tää on tämmönen haparrova yksilötason homma. Ihan se mun mielestä tää ei niinku... Mikä tämän kappaleen tarkoitus loppujen lopuksi on? Mitä merkitystä tämmöisillä biiseillä ylipäänsä on, että sä esität jotain utopiaa, kuvittelet, pakenet todellisuutta ja... No siitä tulee keikkapalkkioita. Ei, mutta... Ei, mä tarkoitan, mitä sä ihmisille haluat sanoa tällä? No mä oon sitä mieltä, että ne on hukannut itsensä tänne elämän mereille ja... Joo, mutta ei ne edes tiedä, että ne on hukannut itsensä. Tietääkö ne, kun on kuullut? Sä väität siis, että meillä ei ole tietoa. Kyllä ne siis saa jonkunnäköisen kuvan siitä. Sä väität, että ei ole tietoa siis? En mä väitä mitään tommoista, kun mä ymmärrän. Mutta... Aina mutta, mutta... Kuvaksi. Joo, mutta siis... Mä ajattelin, että se... Tää... Tuommoinen utopian tavoittelu, siis mä en niin kuin henkilökohtaisesti usko tollasiin meininkeihin, mitä sä tässä yrität esittää, mutta... Tota... Tietenkään niin. Mutta tota... Siis mun mielestä on niin olemassa tärkeimpiäkin asioita, joita voi kertoa ihmisen. Mun mielestä on olemassa tietoa esimerkiksi siitä, että miten voidaan pyrkiä ihmisen hyväksi parantamaan olosuhteita. Mm-hmm. Ja tämmöisellä laululla... Ja yhteiskuntaa. Niin, sä pakenet, sä sanot, että sä heität tosta vain pois. Sä sanot Jeesukselle ja Marksille tosta noin, että terve. Ja poliitikkoja potkit nilkkaa ja niin päin. Joo, koska mun mielestä niiden avulla ainakaan ei kyllä mitään löydy. Meri sai mielistön parhaimman, jäin kauas rannoista utopian, jäin saareen, jota aallot alati pakkaa. Juisen jutut on ihan yhtä kuranttia kuin ne oli silloinkin. Se on ihan hyvää tavaraa. Se on, niin kuin, se on semmoista perusruisleipää, ettei se ole miksikään muuttunut. Tietysti ne olisi voinut soittaa paremmin niin myöhemmin. Meidän jutut ei, mun ja Mikon jutut ei ehkä olekaan sillä tavalla kurantteja. Ne oli niin kuin yritys olla vähän fiksumpia tai tehdä vaikeampia kuin osattiin tehdä. Se on vähän niin kuin ruisleivä ja saherka kuin Nero. Jos saher on vähän liian kuiva, niin sit se ei toimi. Kimpassa kuljettiin, mutta sinä pääsit parempaan kyytiin. Sinä lähdit ja unohdit minut kokonaan. Multa ovet rautaiset suljettiin, sinä sekosit johonkin lyytiin. Nyt sä minua herjaat ja sinun uudet kaverit mua pitää pilkkanaan. Jyrki, älä tyrki, jyrki tee joskus miehen työ. Jyrki, älä sanojasi syö. Sit
sitten minäkin rupesin rokkaamaan, sitä sinä et huomannut lainkaan. Sinä diggailit muita ja minua et ollenkaan. Kun en suostunut sinulle pokkaamaan, minkä kirouksen niskaani sainkaan. Sinä minua herjaat ja sinun uudet kaverit mua pitää pilkkanaan. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki, tee joskus miehen työ. Jyrki, Jyrki, älä sanojasi syö. Tyylis on vain uppo mun pikkusiskoon. Juuse oli tavattoman ns. Hyvä ihminen. Se oli erittäin empaattinen, ymmärtäväinen kuuntelija. Sitten kun semmoinen kaveri tulee yhtäkkiä kuuluisaksi, joka, siis semmoinen kaveri, joka näkee kaikissa ihmisissä hyvää. Yhtäkkiä se on kuuluisa, niin ajattele minkälaiset määrät Suomessa, niin kuin muuallakin on ääliöitä, ja kun ne tulee tämän kaverin kimppuun. Niin siihen aikaan ei olisi voinut kuvitella, että se olisi sanonut kenestäkään ilkeästi mitään. Minkälaiset on sun varhaisimmat Juisen muistot? No, ne menee sinne 70-luvun puoleen väliin, eli lukioaikaan ja apiaikaan, jolloin tyttöjen kanssa opiteltiin näitä aikuisten leikkejä. Käytiin vähän unionin huoltoasemalla kuuntelemassa musiikkia ja harjoiteltiin vähän. Mitkä Juisen biisit oli silloin sulle kovimpia juttuja? Marilyn, Jyrkin Boy. Pystytkö sä erittelemään millään tavalla sitä mikä niissä liikautti? En mä tiedä, se oli varmaan yksi. Se niinku sopi siihen kohellukseen, että se oli semmoista taustamusiikkia sille nuoruuden jutulle. Mullahan on semmoinen omituinen Vastarannan Kiisken luonteenlaatu, että jos ajatellaan, että Marilyn ja Jyrki Boy oli huikeita hittejä, kaksi ensimmäistä singleä, niin sitten heti kohta oli pakko tehdä joku syksyn säveli, joka oli ihan jotain muuta. Tavallaan piti niinku väen väkisin laajentaa omaa taiteilijakuvaansa, jotta tämä suuri yleisö ei saisi niin kuin liian ohkosta näkymää tai liian ahdasta kuvaamusta. Ja oli aivan selvää, että jos Marilyn ja Jyrki Boy on hittejä, niin Syksyn sävel todennäköisesti ei ole. Se voi olla sitä, mutta on aika luultavaa, että ainakaan näiden kahden siivellä se ei tänne kulttiasemaan ratsasta. Ja niinhän ei tietenkään käynytkään ennen kuin sitten ajan ololla. Mä jostain vajaalla soittotaidolla loihdin tämmösen omituisen sointukerron, joka kuulosti todella hyvältä. Joka on tietysti käytetty miljoonaan kertaan sitä ennen, mutta eihän mä voinut tietää, koska mä en osannut sitä itse niin kuin kitarasta hakea. Ja sit me soitettiin sitä, se oli englanninkielinen, tai tämmönen quasi-englanninkielinen, nimeltään Cemetery Walk, eli hautausmaakävely. Ja se tuntui aika hyvältä, mutta se ei ollut vielä mitään. Kunnes sitten aikani tuolla lavoilla pyörittyäni ja itseni piippuun ajetua, niin lähdin Lontooseen vuonna 1975. Olin siellä aivan yksin 3 viikkoa. Istuin Regent's Parkissa kaikkein vittuutuneena, rähmäsilmäisenä ja pahuutta täynnä. Ja kirjoitin tämän tekstin siellä. Ja sitten kun mä tulin kotiin, niin mä hidastin tämän englanninkielisen biisin tempoa, sointurakenne ja melodia säilyi entisellään. Ja sitten nämä suomenkieliset sanat, jotka mä olin tehnyt Lontoossa, niin laitettiin siihen sekaan. Ja siitä se sitten tuli. Se suomenkielinen teksti sai alkunsa siitä, että mä nyt olin 2 vuotta pyörinyt aika tiiviisti pitkin lavoja, ajanut yhden bändin tavallaan loppuun itteni siinä ohessa. Ja yksi ihmissuhde oli mennyt aivan päreiksi. Nämä kaikki tekijät niin kuin siihen
syntyyn vaikutti. Katu, joka täyttyy askelista, on ihan selvästi lontoolainen katu. Se on Akselilla vahva heikko. Se on toisina päivinä niin huikea, että Raamattukin kalpenee. Ja toisina päivinä niin heikko, että niin kuin, jos katukiveyksessä sattuu olemaan ura niin, että se sattuu kengässä väärään kohtaan, niin mä masennun aivan täysin. Tai jos valot vaihtuu punaiselle 1-2, niin on koko päivä pilalla. Mun itsetunto on hyvin häilyväinen. Ennalta arvaamaton. Että tuommoisissa ihmisissä, jotka on voimakkaasti persoonallisia, niin myöskin siis nämä tulee selvemmin esiin nämä niin kuin vahvuudet ja heikkoudet. Niin, ja kun Jussilla vielä on sellainen ominaisuus, että se näyttää ne. Et sen ei, siinä mielessä sillä on hyvä itsetunto, että siis sen ei tarvitse niitä piilotella. Että jos se on jollain päällä, niin se on sillä päällä. Eikä sen tarvitsisi sitä varten olla jollain toisella päällä, että sen tarvitsisi jonkun muun takia niin tehdä. Ja onko se hyvää vai huonoa itsetuntoa, en tiedä sittenkään siitä, mutta joka tapauksessa siis niin. Niin on, niin tietysti siitä sit syntyy helposti sellainen ristiriitaisen ihmisen niin kuin olo. Silloin kun mä olin Jussilla töissä, niin ajathan oli
oli niin kuin sillä tavalla sellaiset, että sehän ei niin kuin ollut tällaisen suosion kannalta niin konsaan mitään tällaista huippuaikaa, että mieluummin päinvastoin, että niin kuin oli muun muassa rahavaikeuksia siihen aikaan. Se oli sitä aikaa, kun tehtiin paljon riskikeikkoja. Että siinä mielessä niin se ehkä sanotaan niin, että silloin sellaiset hyvät puolet tuli niin kuin testatusti näkyviin, että mä muistan aina sellaisia juttuja niin kuin, että esimerkiksi tämä juttu, että jo silloin oli Jussilla sellainen periaate, että kun oltiin keikoilla, niin kaikki rahat, mitä tuli, niin pantiin tasan. Paitsi niitä ei laitettu ihan tasan, vaan sen verran siitä oli poikkeusta, että meidän roudarit kyllä saatiin niin kuin enemmän. Yleensä me saatiin enemmän. Siihen aikaan tehtiin paljon riskikeikkoja. Ja kun on niin, että hitti tekee idolin, minkä jälkeen idolilta automaattisesti vaaditaan lisää hittejä. Ja ootko sä itse joutunut kärsiin jostain pakosta pusertaa näitä hittejä esimerkiksi taloudellisessa ahdinkotilassa? En. Taloudellinen ajattelu on semmoinen elämänala, jota mä en hallitse ollenkaan, paitsi noin niin kuin suurpiirteisesti. Että kyllä mä tiedän, miten kasinopeli toimii, mutta en mä niin kuin ymmärrä, miten mä saisin omat rahani riittämään kotiin saakka. Taloudellista pakkoa mä en ole ikinä ajatellut. Ja toisaalta sen mä oon oivaltanut hyvin varhain, että hittejä ei niinku pusertamalla tule. Unta jokainen katsoo, kaikki tähtiin kurkottaa. Kaikki tahtoo mainetta ja elämää helpompaa. Moni saakin kartalta paikan ja autot tyylikkäät. Ja kun katsot lehtiin eilisiin, heistä nimet siellä näet. Taas muistan Olavi Virtaa, niin lujaa eli hän. Ja nähtyänsä kaiken, hän näki enemmän. Hänen kunniansa vietiin, hälle jäi vain maineen ies. Ja kun hän oli jo valmis luopumaan, vielä saapui myyntimies. Kaikki tähdet näet, kun katsot. Mulle on tehtäväksi annettu selittää maailmaa, josta jokainen tietää aika paljon, mutta kaikki ei osaa sanoa. Mä ehkä osaan. Toiset nousivat itse ja toiset nostettiin. Toiset julmasti myytiin, toiset siististi ostettiin. Ei Tauno pala koskaan, menettää pois karismaa. Vaikka lojuis kaato paikalla ja dokais kolinaa. Onko sulle itsestään selvää, että Juisi on tehnyt semmoisen biisin kuin Elämässä pitää olla runkkua, tai toisaalta semmoisen biisin kuin Kaksoiselämä, ja molemmat itsestään selvästi istuu samaan persoonaan? Kyllä. Ei tarvitse pressaa eikä kukkua, sillä elämässä pitää
hyvä kertoa, kertoa sellainen juttu, mutta tota, mä tein tota toista soolo-albumiani ja sitten lauloin sitä yhtä sellaista 70-luvun biisiä, käännösbiisiä ja Leskinen sitten sattui tulee studiolle. Kuuntelin sitä mun lauluani ja kertoi, joo, että komea biisi ja ihan kova juttu, mutta ei tollasia käännöksiä tehdä kuin jouluna. Vai oliko se nyt, että ei tehdä kuin vappuna tai jotain tämmöistä. Mä sitten niin kuin vähän, että no, jaa. Paljon puhuva katseissa se otti ja lähti siitä ja tuli 3 tunnin päästä takaisin perkeleen hyvän käännöksen kanssa. Niin, no en mä tiedä, kyllä sitä hetkittäin voi olla pahuutta täynnäkin, jos sitten taas on vastaavasti joidenkin hetkinä täynnä hyvyyttä, joka myöskin on aivan luonnoton olotila ja vahingollinen. Mutta tärkeintä on, että nämä pysyy tasapainossa. Se tärkeintä on, että se vaaka heiluu, että se hakee sitä tasapainoa, eikä ole kertaakaan tavallaan hirvittävästi vaarassa niin kuin keikahtaa suuntaan eikä toiseen. Se, että ne on niin kuin jähmeästi paikallaan tässä ihan tasapainossa, niin sekään ei ole mitenkään hedelmällinen olotila. Et tavallaan niin kuin kaikki ongelmat oikeastaan syntyy siitä, että ei myönnä itsessään olevan kaikkia niitä piirteitä, mitä siellä on. Oli se sitten miehessä nainen tai hyvyys tai pahuus. Sun isäs kuoli suhteellisen varhain verrattuna siis sun omaan ikään silloin. Mä olin 11. Elikkä iässä, jossa varttuva poika on usein herkimmillään tai lähestymässä herkintä ikäänsä. Vaikuttiko se jollain tavalla sun suhteeseen instituutioihin tai jollain tavalla käskijöihin? Se saattoi vaikuttaa sillä tavoin, että mä entistä enemmän vetäydyin sillä lailla syrjästä katsojaksi. Mä oon jälkikäteen muotoillut tämmöisenkin ajatuksen, että se, että mä luen niin paljon, johtuu siitä, että kirjan tai lehden kanssa voi olla yksi. Eli tavallaan niin kuin sulkee maailman, sen ulkopuolisen maailman näkyvistään tällä tavoin, että saa niin kuin miettiä rauhassa ajatuksia, vaikka olisi niin kuin pienessä huoneessa jonkun ison ryhmän kanssa, niin pystyy olemaan sillä hyvin keskittyneessä tilassa. Oi maamme Suomi, soi sama kultainen, ei lapsoa, ei kuule, ei vettä rantaa, kappaa, kun kotimaata pohjoinen, maatallisi syö. Yhteiskunta todella on tänne. Se voi tehdä sulle mitä tahansa. Se periaatteessa haluaa tukea sua ja olla sun turvana ja kaiken kattavana hellänä kosketuksena, mitä sen ei tietenkään kykene tekemään. Ja sillä varjolla se voi käyttää valtaa sinun nähden miten paljon tahansa ja millä tavoin, miten härskisti tahansa. Ja näinhän tässä tapahtuu. Tässä kun on kävellyt tuolla pitkin mettiä nyt poikaa ulkoiluttaen, niin olen huomannut semmoisiakin ihmeellisiä piirteitä, että tuolla Käpylän kallioilla on tämmöisiä yhteiskunnan rakennelmia, lämpökeskuksen piippuja ja tämmöisiä NMT-linkkejä ja tämmöisiä, joita ihminen on betonista kyhännyt sinne. Niin ne on kaikki spreijattu täyteen mitä ihmeellisintä kalligrafiaa. Kun sen sijaan tämä peruskallio, joka on hyvin kaunis ja oivallinen pinta tämmöiselle spreitaiteelle, niin on jätetty aivan rauhaan, että niinku ihmisellä on joku kuitenkin tämmöinen pyhän kunnioitus. No sanotaan, että se mun ankara yhteiskuntakritiikki on kyllä ollut hyvin lievää siihen verrattuna, mitä kritiikkiä yhteiskunta on harrastanut minua kohtaan. Että tavallaan se on ollut tämmöistä henkeen ja vereen puolustus- ja viivytystaistelua. Että kyllä niin kuin yhteiskunta on rökittänyt mua kahta kauheammin, jos kohta sieltä on sitten tullut kaikkia tämmöisiä huomionosoituksiakin. Mutta
kyllä mä periaatteessa voin mennä sinne aika pitkälle niin, että mä oon vielä kuitenkin heikommilla kuin yhteiskunta antaessaan takaisin. Oho, joo, me oltiin siis mikä se oli, Sikarokki. Sellainen, mikähän sen oikea nimi oli. Se oli erittäin tyylikäs festivaali. Niin Leskinen tuli orkestereiden paikalle ja ponnahti autosta ulos ja saman tien siihen tuli poliisi ja se sai heti sakot, kun sillä oli joku viinipuu kädessä. Se oli niinku ekko. Että toi on nyt se Juise niinku liive. Jossain Sinä-levyllä, niin siellä on hyvin ristiriitaisia juttuja. Toisaalta niin nainen on aikamoinen moottori miehelle. Et joku arkipäivän masennus niin saattaa jollain naisen pienellä hymyllä muuttua niin kuin kosken kuohuiksi tai vastaava. Sitten taas samalla levyllä on hyvin semmoista pelottavaakin kuvaa naisista. En oikeastaan mitään muuta tuohon osaa sanoa, mutta joistain biiseistä mä oon huomannut, että Jussi niin kuin tunnustaa semmoisen asian, että miehet on ikuisia lapsia. Ne on tavallaan aina niin kuin kiinni äidissä, että ne ei pääse siitä rinnasta eroon koskaan. Ja ainahan on kysymys yhteiskunnasta, uskonnosta, ihmissuhteesta tai jostain ja minun suhteesta tähän ympäröivään todellisuuteen, niin mulla on melkein ainut keino päästä perille tästä ongelmasta, selvittää se ja penkoa juurta jaksaa, niin on kirjoittaa siitä biisi tai pakina tai kirja tai jotakin. Eli se yksinäisyys on tosi hedelmällinen olotila, jos sen vastapainoksi on myöskin toinen olotila. Vähän niin kuin tarvii auringonpaistetta ja tarvii sadetta ja tarvii tuulta, että kasvaisi. Mutta kyllä se yksinäisyys on varmaan yksi niitä syitä, että mä oon tämmöisen ammatinkin sitten tavallaan rakentanut itselleni. Semmoisen ammatin, jossa saa olla yksin ihan omien ajatustensa kanssa. Sitten tietysti niitä täytyy käydä testaamassa muualla ja kommunikoida ihmisten kanssa ja olla läheisissäkin tekemisissä toisten kanssa. Mutta se peruslähtökohta on se, että ihminen nyt on yksin. Ainoa uskollinen on oma varjosi vai sitäkään ei joku opinut. Olen sinussakin, sinä tiedät, vaikka myönnä en. Läheisyyttäs kaipaan, rakkauttasi tarvitsen. Olen sinussakin ja sinuun kiinni jään. Sano pois ja minä menen, kohta huomaan, etten mennyt mihinkään. Kumpa sinut tuntisin paremmin, silloin ehkä oppisin itsenikin. Oikein koska luotasi poistunut. Yksinäisyys, yksinäisen, joskus siihen hermostun. Halki aavikon jäisen, rämmin kunnes havahdun. Kadehdin en niitä, jotka luotuja on kaksoiselämään. Joskus tuntuu, etten kunnolla saa eletyksi tätä yhtäkään. Kumpa sinut tuntisin paremmin, silloin ehkä oppisin itsenikin. Oikein koska luotasi poistunutkaan, tulen uudestaan.
Viimeistään 80-luvun sarasteessa Juice Leskinen kohosi suomalaisen yhteiskunnan mielipidevaikuttajaksi. Leskisen kommentit kimpoilivat medioista toisiin. Paitsi että hän alkoi saada ansaitsemansa arvostusta, joutui populaarikulttuuri hänen myötään ottamaan mittaa konsensus Suomen kaiken mitätöivästä hyväksynnästä. Juicea ei vain arvostettu, häntä arvotettiin ehkä liian pitkälle. Se taiteen ala, mitä minä edustan ja jonka arvon kirjoitin jo maan suurimpaan päivälehteen vuonna 1973, ennen kuin ensimmäistäkään levyä olin julkaissut, niin ennustin, että jonakin päivänä tätä tutkitaan yliopistoissa ja tämä saa niin kuin samalla lailla taiteen eräänä osan alueena arvon kuin kaikki muukin. Ja näinhän siinä tietysti on käynyt, niin kuin olemme hyvin havainneet. Se, että rockin tietysti täytyy olla aina semmoista vähän vastakarvaista, ei liikaa. Siis, jos sen heittää tavallaan överiksi, niin sillä ei ole mitään tehoa. Että ihmiset rupeaa karsastamaan sitä, mutta kun on sillä sopivasti vittumaisella tuulella koko ajan niin kuin yhteiskuntaa vastaan, niin se herättää kyllä vastakaikua, koska rahvas on tavallaan samaa mieltä aina. Nehän on yhteiskunnan kanssa samalla tavoin napit vastakkain, jos yhteiskunta on terve. Enkä mä nyt koe mitenkään hirveästi myyneeni itseäni sillä, että mä menen kätteleen presidenttiä. Samalla tavoinhan yhteiskunta tavallaan menetti arvovaltansa kutsumalla minut bileisiin. Tapoin toisten aikaa, minut tappaa aika toisten. Yö kietoo minut mustaan samettiin. Matkan tehnyt on kautta teidän aurinkoisten. Minä nauroin niin ja minulle naurettiin. Nyt katsokaa tätä suurta murhedraamaa. Kun kuoloon loikkaa narri lahjakkain. Ja naurakaa sitten mulle päin naamaan. Minä muiden tähden luovun huolistain. Mua tuijottakaa, mua kaikkien nuolemaan. Minä menen, en pelkää toveri kuolemaa. Hänen kanssaan minä lähden, sielun kellotkin jo löi. Minä menen, takaisin en ikävöi. Nyt loppukoon myrsky viimein alkaa polta. Nyt loppuu show, joka ollut on elämää. Ja elämä, joka vain on pelkkää showta. Ei mitään, ei edes pahaa mieltä jää. Mua tuijottakaa, mua kaikkien nuolemaan. Minä menen, en pelkää toveri kuolemaa. Hänen kanssaan minä lähden, sielun kellotkin jo löi. Minä menen, takaisin en ikävöi. Mulla nyt tämmönen itsetuhovietti ei ole mitenkään voimakas. Sekin minussa toki on niin kuin meistä jokaisessa, mutta voisin siterata Woody Allenia, että en minä pelkää kuolemaa, minä vain en halua olla paikalla, kun se tulee. Jälkikäteen on tietysti helppo selittää, ja alkoholistihan on maailman paras keksimään selityksiä. Sillä on aina selitys joka paikkaan. Kerropa omassa. Jälkikäteen mä oon selittänyt sitä sillä, että se on ollut tavallaan pakenemista. Että se oli ainut keino paeta sitä hirvittävää prässäystä, minkä kohteeksi tunsin joutuneeni. Koska heti kun mä olin siellä letkussa, niin oli todella rauhallista. Mä olin aivan tyyni, mua ei sattunut mihinkään, mulla ei ollut edes krapulaa, vaikka mä olin periaatteessa juonut 15 vuotta. Eikä puhelin soinut, eikä yksikään lehtimies tullut
kyselemään mitään, eikä kukaan tilannut tekstejä Ricky Sorsan uudelle levylle, eikä niin kuin mitään tämmöistä järjetöntä tapahtunut. Koska se toimi näin hyvin, niin voi selittää, että sitähän mä olin hakenutkin. Tämä kuvahan maalattiin 87, joka oli monella tapaa semmoinen merkkivuosi, että 86 jouluaaton aattona tämä järjetön tiivis keikkailu oli päättynyt ja mä olin tavallaan sapattivapaalla. Mutta siitä ei oikein tullut sitä sapattivapaasta yhtään mitään, koska hommia oli vaikka kuin saatanan tavalla ja julkisuus oli aivan järjetön. Tiettyä itseironiaa tässä kuvan maalauttamisessa ja näissä prameissa kehyksissä on. Ja sitten kun tämä Minä-LP, joka oli pakko tehdä, jotta sai niinku tämän sieluaan prässäävän tosi vittumaisen tunnelman niinku jotenkin laukaistuksi, kirjoittamalla sen pois, niin kuin tapana niin on, niin siihen sopii hyvin tämä öljymaalaus prameine kehyksineen kanneksi. Se ristiriita tavallaan niin kuin näkyy siitä aivan selvästi. Et niin kuin on tämmöinen tavallaan juhlittu sankari ja median armotta ja säälittä hyväksikäyttämä julkinen hahmo, jonka takana sitten on tämmöinen synkeitä asioita hautova onneton yksilö. Mitä usko noin ylipäätään sulle merkitsee? Se on aika monitahoinen juttu. Siis periaatteessahan jokaisella ihmisellä on usko. Jokainen ihminen uskoo johonkin. Ateistikin uskoo. Jos ei muuhun, niin siihen ettei usko. Lähtökohta on aina se, että jokaisella ihmisellä on usko johonkin. Ja se on todella tärkeä. Se on tämmöinen liikkeelle paneva voima. Se niin kuin antaa rohkeutta hakea tavallaan omia rajoja ja penkoa itsensä sisältä käsin, mitä kaikkea löytyy. Eli tästä tavallisesta olevaisuudesta uskon avulla päästään sekä mikro- että makrokosmokseen. Uskotaan, että siellä on jotain ja sen kykenee hakemaan. Ja tavallaan niin kuin laventamaan näkemyksiään ja elinpiiriäänkin tietyllä tavoin. Ei nyt mitään elintilaa, niin kuin Natsi-Saksa yritti, mutta jotain tämmöistä, että hakee niin kuin omaa paikkaansa sekä oman itsensä sisällä että ympäröivässä todellisuutta. Ja usko on se, jonka avulla sinne pääsee. Kas elämä se kaikkein vaikeinta lie, sen kun hyvinten se kaiken aikasi vie. Jos et halua täysillä päästellä, voit kenties elämäsi säästellä. Yeah, yeah. Mut edes niin et sitä tee. Voit reilusti heilua svengissä, et elämästä selviä hengissä. Sua järjestöt kyttää ansoineen, sua saanajat ajaa sotimeen. Mutta jos otat johtajaks jonkun muun, puolestaan joudut sä tappeluun, joo joo. Enkä vielä kaikkea kertonut oo. Juise täytyy ottaa kokonaisuutena, siis kaikki kuuluu Juiselle. Se vatsa ja tukka ja kalju ja röökki ja viina ja kaikki kuuluu siihen. Ja se niinku kielellinen nerokkuus ja kaikki. Ja se kokonaisuus on niin omalaatuinen ja niin epäsuomalainen. Se on niin mieletön epäsuomalainen tyyppi, koko Juise. Ja silti suomalaisempaa ei voisi kuvitellakaan. Juisen lapsellisuus on lähinnä kielellinen asia. Se leikki kielellä, se jakaa niin kuin sillä tavalla kuin lapsi, joka juuri tutkii ja juuri oppii kieltä, tekee. Ja se iloitsee sillä ja se on mielettömän hauskaa. Ja sen hattulan pappilan rannassa on apupapin papupota pannassa, koska kätkärappu härkäpapu keitossa on läskit suolan peitossa. Ja sen hattulan pappilan palkeita me käytämme kun kyhäilemme valkeita, pääsiäiseksi tai vaikka mittu maariksi, ne riittää repertuaariksi. Ja sen hattulan
pappilan sonnilla. Nenärenkaita on usealla tonnilla, mutta märehtivä lehmä sata kerrassaan on aivan kiinni herrassaan. Ja sen Hattulan pappilan metsissä on Lapin poika useassa sketsissä. Ja ihme kyllä se on vielä hengissä, vaikka heinää on sen kengissä. Hattulan pappilan penkillä on apostoli Peeveli lenkillä. Se ei itseänsä rasittele murheilla, se tahtoo penkki urheilla. Ja sen Hattulan pappilan uuhella on karsinassa savuttava puuhella. Siksi vuonallaan on karvakorki ruuvilla ja hellempää on puuvilla. Hattulan pappilan tontilla on kotipesä myös kameleontilla. Emme voita ihan moderneilla kirnuilla, ei auta liikaa virnuilla. Sillä Hattulan pappilan mullasta leipä lähtee, mutta vasikka on kullasta. Ja sen ympärillä käymme piirileikeissä, tylsissä mut veikeissä. Hattulan pappilan talkoista, sieltä palatessa pelätämme palkoista. Homma hanskassa on hanska naulassa, ja naula on päässä ja kaulassa. No hienosti voisi sanoa tietysti, että henkeen ja vereen taistelen yksilönvapauden puolesta, mutta se on taas aika juhlallinen määritelmä. Kyllä mä periaatteessa tota ajatusta uskallan yrittää toteuttaa. Sitä aina teen. Yhä uudelleen. Sen lähetin huomiseen. Sen jälkeen mä en.